nostetaan polvet ja käännetään puolelta toiselle. Siinä on Tikkurilla judokoiden Junnu Cup 1, eli Junnu Cup ensimmäisen 2011 vuoden kilpailijaporukka keltaisten ja valkoisten vöiden osalta. Pienessä alkulämmittelyssä vetäjänä Jarkko Heinonen. Tältä näyttää oikein ohjattu Junnu Cup lämmittely. Ja hyvän lämmittelyn jälkeen on taas helppo lähteä kilpailuihin ja pistää nämä numerot uuteen malliin.